Nyt seuraa kooste muutaman päivän hörhöilyistä. Pääsinkin vasta editoimaan, kun pääs kylpyyn chillailee. Me käytiin hakee tommonen turvaportti Elille, koska se herää öisin. Että se saa olla sitten omassa huoneessa. Me ollaan koko päivä siivoutu ja täällä on vegaani ravintolaviikko, joka tarkoittaa sitä, että on tosi paljon ravintoloissa erilaisia diilejä ja saa vegaani safkaa. Me itse menee nyt tonne meidän suosikki pizzaravintolaan vegaani pizzalle. Täällä. So far I was put off just vegaani. Kundi tei meidän vegaanille. Real pizza. Real. I don't know what it is. Kattokaas, millä tavalla meidän pikkutyttö harjoittelee täällä. Se on ihana. Siinä se seisoo. Sanoinko mä jo, että mulla on semmonen tavoitettu. Miten sanotaan? Pääsin tavoitteeseeni, että olin tasan silloin, kun Indi täytti 5 kuukautta, niin samanpainoinen kuin ennen raskautta. Mulla on päähän piittyvä siitä, että mun pitää aina olla samanpainoinen tai sitten vähän vähemmän. Niin tässä on nyt kalorit on ollut snadisti miinuksella, silti syönyt kaikkea nannaa. Just vedin intialaista karjaa, oli tosi hyvää, niin kyllä niihin tavoitteisiin pääsee, kun vaan päättää ja sitten menee eteenpäin. Mitäs muuta? Taas on tällainen perusväsymys. Aivot ei oikein toimi, mutta tässähän ei ole mitään uutta. Mun kaveri tulos kylään. Hän pyysi, että mä värjään sen tukan. Niin mä värjään sen tukan. Ja hän tuo viinit. Elikkä kauheeta. Se tuo vähän viiniä ja sitten värjätään tukkaa ja katsotaan, että juodaan ehkä viinit sen jälkeen, kun tukkaa on värjätty, ettei tuu hirveen sottaista tulosta. Oli muuten ihan hyvää vegaanipizzaa, mutta ei kyllä mitenkään vedä vertoja valitettavasti lihapizzalle. Ja mä se on erityisesti siis juusto. Että jos saa olla juustoa pizzassa, niin sitten siis vaan aurajuusto, mozzarella, vaikka jalapeno, punasipuli. Oi vitsi, mitä hyvää pizzaa. Kerropa mulle kommenteissa, mikä on sulle pizza täyte. Musta olisi tosi kiva kuulla. Ei muuta kuin marot suukkeli. Tsekkailla taas ensi videolla. Ja pistäkää terkkuja ja peukut pystyy. Ja kanava tilaukseen, jos ei oo jo. Hä? Wei. Fun Friday night.